saa te matkatavaroita luukku ja lennon aikana. Olette ihan varovaisia, ettei tavaroita pääse poikkeuksellisen tilanteen vuoksi pyydämme teitä pysymään omalla paikallanne ja välttämään tarpeetonta liikkumista matkustamossa lennon aikana. Pitäkää kasvosuojusta koko lennon ajan, paitsi ruokailun ilmauksen yhteydessä. Käytetyt kasvosuojukset voi hävittää WC-roskakoreihin pääosuuteen. Käyttäkää nenäliinaa tai servettiä, mikäli niistä te taivastatte, ja pitäkää hyvää huolta käsinäkijäkistä. Kiitos yhteistyöstä ja mukavaa.